Pyrjääkö se vielä? Ei ole. Pyrrää vähän vielä. Aika sä hienosti pyrrytät siellä. Ja potkuttelet tulemaan. Sulla on annettu vauvahierontaa. Jaa, sä hienosti osaat pyrryttää. Ai, hei, pyrrääkö se vielä? Hyvä. Joo. Onko sun Helle siellä hyvä olla? Onko sun niin hyvä olla siellä? Sä tykkäät, kun paljaat jarppaat. Joo, ja kun sä oot oppinut pyrräämään, ne on mahtavasti. Ja nyt on kiva. Joo. No niin. Joo.